No moi, tervetuloa mun maideille. Mulla päivä alkaa aamulenkillä. Ja yleensä mä kävelen luonnossa niin paljon kuin pystyn. Eli nytkin mä oon täällä Myrtsissä pururadalla. Tai pururataa ja metsää tässä tämmönen pläntti. Täällä on hyvää vaihtelevaa maastoa. Ja sitten mä oon löytänyt tästä semmosen mäkisen reitin, että mä saan kipasti pulssia ylös ihan kävellessä. Eli ei tarvitse silleen, mä en oo silleen mikään juoksija. Mulla on taustalla silleen, että mä oon armeijassa päätynyt juoksemaan aivan liikaa. Ja siitä johtuen niin mulla meni molemmat polvet murtu. Ja ne ei oikein tykkää parantua näköjään kunnolla. Joten siksi kävelen. Et jos mä lähtisin nyt juokseen, ne murtuisi todennäköisesti uudestaan. Silleen. Enkä mä kyllä koskaan ollut mikään juoksija tyyppi, en mä muuten kuin armeijassa juossut. Enkä pitänyt silloinkaan siitä. Joten ehkä siinä mielessä reipas kävely on mulle parempi. Ja kumminkin sitten tommonen parin tunnin kävely vastaa kumminkin kuuleman mukaan tunnin juoksua, joten siihen mä pyrin, että mä aamulla kävelen semmosen puolitoista tuntia ehkä. About puolitoista tuntia, kaksi tuntia sitten lataa. Että semmonen joku 6-7 kilsaa joka aamu. Käytännössä en ihan joka aamu, ei sitä aina jaksa. Mutta pyrin siihen, että joka aamu kunnon aamulenkki, sillä lähtee ajatukset rullaamaan ja homma toimimaan. Ja nyt me ollaan mun lempparipaikalla. Eli me ollaan täällä tämmösen Nyppylän huipulla. Mä en ole itse asiassa ihan varma, mikä tämän paikan nimi on, mutta tää on tämmönen korkein kohta täällä mun reitillä. Ja mä pääasiassa kierrän tätä semmosen joku 5 kilsaa ajan, niin kierrän tätä Nyppylää ylös alas, niin että mä saisin mahdollisimman paljon mäkirasitusta ja pulssia ylös. Et mähän hommasin tuossa vuosi sitten, silloin kun mä aloitin tätä elämäntapamuutosta luomaan, niin hommasin itselleni älyvaan ja älyrannekkeen, jotka molemmat yhdistyy sitten kännykän kautta ja sitten samaan softaan tallentaa tiedot. Ja mä oon tosi tyytyväinen ollut siihen, että mä pystyn seuraamaan mun painon kehitystä ja sitten sitä, että mitä mä teen, kun mä liikun, että mitä hyötyjä siitä on, koska toimittaa pulssin, niin se sitten kertoo paljon asioita. Tietenkin se kalorikulutuksen, mutta paljon muutakin, kuten sykkeen ja hapenottokyvyn ja sen muuta. Et esimerkiksi tämä hapenottokyky niin on asia, mihin mulla on vielä matkaa. Että mä olin tosiaan vuosi sitten ihan eri kunnossa. No näette vanhoista ekoista videoista esimerkiksi, mutta mä painoin pahimmillaan 137 kiloa. Eli siitä on nyt tultu aika hyvin alas, koska nyt mä oon 108. Ja edelleen homma jatkuu. Mun tavoite on siinä 95-100. Että tämän kokoiselle ukkeleille 95 on kuulemma se ihanne paino, sanoo tietäjät. Nämä lenkkipolut kiemurtelee täällä tämmöstä frisbeegolfrata alueiden läpi. Tuollakin jotain tyyppejä pelaamassa juuri. Ja tää on siis todella hyvä frisbeegolf-alue. Suosittelen ehdottomasti tulemaan. En tiedä, onks tää... No joo, mä voin lisätä tähän alle, mikä tän alueen nimi on, koska mä en ole ihan varma. Mutta tää on niinku kunnon heittopaikat. No siinähän se onkin. Variston niityn frisbeegolf-rata on kyseessä. Ja täällä on hyvät reittioppaat ja tosiaan todella hyvin hoidetut nää heittoalueet. Ja täällä käy tosi paljon porukkaa pelaamassa. Että on kyllä ollut siitä lähtien, kun tää on valmistunut, niin koko ajan käytössä. Ja täällä mä sitten puikkelehdin frisbeegolf-heittäjän seassa. Frisbeegolfaajien ehkä seassa. Ja aina saa vähän väistellä. No ei ehkä väistellä, mutta katsoa silleen, että ei kävele suoraan heittolinjalle. Eli ei ole ihan pakko, niin kuin tääkin polku menee sit ihan heittolavan edestä, mutta toisaalta silloin ne näkee, eikä heitä päähän. Mut joo, tässä tulee tosi hyvää mäkitreeniä.
Et hyvin saa kyllä hengästymään ja tota, veren kulkemaan. Tässä oli myrskyn jälkeen. Tuossa keväällä tuli kunnon myrsky ja tota, kaatui useampikin puu tähän mun reitille. Täältä tuli mielenkiintoista pari päivää kulkee läpi, joutui aika hyvin kiertää niitä. Niitä, mutta sitten ne on joku kiltti käynyt sahaamassa. No niin, täällä taas toimistolla tällä kertaa. Mä olen tässä tehnyt meidän promootiota, mainostanut meitä taas ympäriinsä. Facebookia, Twitteriä, käykää katsomaan meidän Twitteri, Aidot Oudot Podcast, sieltä löytyy aina uusin jakso. Sen lisäksi mä oon lisännyt meidät pariin palveluun, tämmöisen kuin Podtail ja Podchaser, joten myös niiden kautta meidät jatkossa löytää, jos sattuu olemaan tuttuja palveluita. Mutta tämmöstähän tässä podcastajien päivässä on, että pitää markkinoida ja löytää uusia paikkoja, missä näkyy, että saadaan uusia kuulijoita lisää. Toki aina arvostetaan vanhoja kuulijoita myöskin. Kiitos, että kuuntelette meitä. Saatiin päivän nauhoitukset tehtyä ja nyt mä oon matkalla kauppaan. Me otettiin tosiaan Hermiton kanssa animejakso. Käytiin läpi vähän animea ja mangaa ja siitä tuli varmasti erittäin hyvä jakso. Ja nyt tosiaan matkalla kauppaan ja tota, mitä muuta mä oon tänään tehnyt. No sit me katsottiin Sormusten herran ja loppupää loppuun. Ollaan katsottu vähän osissa niitä leffoja ja tota, ne on sen verran pitkiä, ettei pystytty ihan kerralla kaikkia katsomaan. Mutta ei ihan päästy Hobbit-maratonin vauhtiin. En tiedä, Hobbit oli ehkä vähän parempi. Ulkonen jälleen. On tota, viime aikana tullut tavaksi käydä iltasella kuvailemassa vähän kameralla iltakuvia. Lähinnä sen takia, että ilta-aurinko on makea, sillä saa hyviä sävyjä. Mutta viime aikoina mulla on ollut aika huonoa tuuria, että linnut ovat paenneet. Linnut ovat paenneet ja mä en ole niitä oikein tässä onnistunut löytämään, mutta katsotaan, kävisikö tänään parempi tuuri. Tää on aika tämmönen kesäillan rutiini mulla, koska tykkään olla ulkona ja varsinkin silloin, kun on vähän viileämpää, niin kiva tulla tänne pariksi tunniksi ihmettelemään ennen kuin tulee liian hämärää kuvaamiselle. Että mulla on mun kamerassa tota, ei riitä. Itse asiassa mä en tiedä, riittääkö missään näissä pitkissä putkissa kauhean hyvin. Valaisuus varmaan jossain törkkalliissa putkissa, mutta kumminkin niin mulla ei ainakaan riitä valvoima. Sitten taas enää hämärässä kuvaamaan kauhean nättiä kuvaa itse. Siksi pari tuntia tästä illasta. Tämän päivän agendana on Hämeenkylän lintutorni. Se löytyy tuolta sillan takaa. Mennään Kehä Kolmosen yli. Tota, tää on autolla 10 minuutin päässä, eli 5 kilon päässä kotoa. En ole koskaan käynyt täällä. Huomasin vaan Google Mapsista, että hetkinen, täällähän on tämmönen torni. Joten mennään katsomaan, mitä se löytyy. Millainen torni on kyseessä, onko siellä hyvä kuva. Se on ainakin se on Pitkäjärven päädyssä ja kuulemma semmonen niinku remettynyt pääty, eli se voisi olla ihan hyvä paikka kuvata. Katsotaan mitä löytyy. Mielenkiintoisen näköinen paikka. Aika kaunista. Kaunista kun on näin vihreitä kesäistä kaikkialla. Täällä jossain sen tornin pitäisi olla. No siellähän se onkin. Kappas. Totta kai siellä on joku muukin. Pitkäjärven lintutorni. Näihin on aina oma kapuamisensa näihin torneihin. Sitten kun meikäläisellä on jonkunlainen korkean paikan kammo, niin tämmöiset portat ovat kivoja. Kivoja minulle. Mutta menen silti. En luovuta. No niin, täällä sitä ollaan huipulla.
200 metrin päästä käänny vasemmalle pysyäksesi tiellä vanhan kartanon tie. Nyt mä oon saapunut Treskentan kartanolle. Vähän kattoo millaista täällä on. Mä kävin täällä talvella. Ja täällä oli tosi nättiä talvella ja mä halusin tulla nyt kattoo, millaista täällä on kesällä. Tämähän on Espoossa tää Treskentan kartano. Ja... ja tässä on se itse kartano. Suhteellisen massiivinen. Tämmönen pikkuinen espoolainen kartano. Nyt mä mietin, että miksi mä en varautunut tähän ja ottanut vilttiä. Täällähän olisi ollut mahtava paikka vaan niinku leiriytyä, nautiskella päivästä. Nyt en mä suunnitellut tätä ollenkaan, mä vaan ajoreitti sattu tulee tänne. Ihan vaan. Ihan vaan vahingossa tänne päädyin. Täällä on tosi upeita ikivanhoja puita. Mahtava paikka. Tää puu on aivan massiivinen. Tää on varmaan yli 2 metriä halkasia. Jättiläinen. Löysin täältä mielenkiintoisen polun. Katsotaan mihin se vie. Tää jättiläinen tässä. Ja näitä on tässä useampiakin, niin on Euroopan lehtikuusi. Mielenkiintoista.